Tervehdys ja tervetuloa takaisin Minecraft-joulukalenterin pariin. Tänään on joulukuun 15. päivä. Elikkä 15. luukku on tietossa. Tänään meitä odottaa musiikkitehtävä, mutta mitä se merkitsee? Se merkitsee sitä, että me tehdään itse musiikkia. Ja musiikin tekoon ei tarvita soittotaitoa ollenkaan. Kuunnellaan. Joo, musta tuntuu, että me onnistuttiin taas. Päivän villa on tässä. Aurekirstusta saatiin vaaleanharmaa villa. Vietään se omalle paikalle. Joo, minun mielestä tuo meidän säveltämämme siis äsken kuulemanne kappale on niin hyvä, että voisimmekin nyt kaikki yhdessä kuvitella tämän kappaleen olevan myös Euroviisuissa ensi keväällä Suomea edustamassa. Niin, miksi ei? Joo. Asetetaan villa omalle paikalle. Kiitos kun katsoit videomme. Joulu on taas yhtä päivää lähempänä. Jatketaan ensi kerralla. Ja ei muuta kuin näkemiin.